En mä voi oikealla. Mihin se meni? Meni ohi. Nyt voitais mennä. Toni ja Goldrinkin tää, kun teki sen kvartettille, nyt oli kerrasta poikki ja monia muita, niin ne on syntynyt just Mitä mieltä on tästä? Siis jokainen on terävimmillään soittanut. Ei mitään mieltä. Se on niin paljon enemmän kuin se, että se menee niin kuin siististi. Tämä varmaan kuvaa hyvin tuota 70. Tänään PV. PMX taito pyörii. Mennäänkö tonne? Mitä tää niinku? Tää ei täällä on tehtaalla tää paikka. Toisi on toi kello. Se on hyvä bang. Joki. Voidaan mennä uimaan. Annatko sä nyt hyvän esimerkin nuorille lapsille, kun sä poltat tupakkaa? En. Senkin tervakeuhko. Katso itseäsi. Tässä taas nuori atleettinen poika.